Hyökkäjä Julius Hermonen liigakausi alkoi Kärppien osalta lauantaina Jyppiä vastaan ja tuo kotiavaus päättyi aika komeisiin 6-2 lukemiin. Menikö ilta niin sanotusti käsikirjoituksen mukaan? No joo, kyllä se meni. Että oli siistiä taas palata niin kuin yleisö eteen pelaa. Että kyllä se huomasi joukkueesta, että oli siistiä, että porukka oli katsomassa, niin siihen tulostakin tuli sen mukaan. Niin oli kyllä mukava pelata. Miten tuo live-yleisön luoma tunnelma hallissa vaikutti sun omaan lataukseen kaukalossa? Ja kyllähän se toi iloisuutta kentälle, että oli tosi mukava pelata. Että vähän semmoista rentouttakin jopa toi, että tietää, että asiat alkaa menneen taas hyvään suuntaan. Niin. Positiivisesti vaikutti. Sä pelasit samassa ketjussa Jesse Koskenkorva ja Aku Rädyn kanssa. Teidän ketju esiintyi tosi vahvasti tuossa avausottelussa. Sä muun muassa kirjautit itsellesi 2 syöttöpistettä, molemmat noista ketjukaveri Aku Rädyn maaleihin. Minkälaisena sä koet tuon teidän ketjun sisäisen kemian? No aika hyvänä, että päästy aika paljon niin kuin olleen äijien kanssa yhdessä ja pari vuotta sille oltu aika tiivistikin koko ajan tekemisissä toistensa kanssa, niin se meillä on aika hemmetin hyvä kemia, että mikä siinä on mukava pelata niitten. Nyt katseet suunnataan seuraavaan sarjapeliin, joka pelataan niin ikään täällä Raksilassa, eli huomenna keskiviikkona on vastassa HPK. Minkälainen käsitys sulla on tämänhetkisestä HPK-joukkueesta? No ei ole hirveästi oikein mitään, että siellä on aika uudistunut porukka kanssa, niin ei ole hirveästi tullut skoutattua vielä, mutta varmasti kova peli on tulossa.